Tervetuloa, rakas kuuntelija, tämän rauhallisen illan tai kenties varhaisen aamun hetkeen. Olet saapunut paikkaan, jossa nykyhetken kiireet ja huolet jäävät taakse, ja edessäsi avautuu portti menneisyyden hämärään, keskiajan kuninkaallisten kiehtovaan ja erikoiseen maailmaan. Tänään matkaamme yhdessä kivisiin linnoihin, joissa elämä oli yhtä aikaa loisteliasta ja rajoittunutta. Tämän tarinan tarkoitus on tarjota sinulle hetki rentoutumista, mahdollisuus antaa mielesi vaeltaa historian poluilla samalla kun kehosi rauhoittuu. Anna ääneni johdattaa sinut uneen näiden historiallisten kertomusten siivittämänä, kun keskiajan kuninkaallisten arki avautuu eteesi kaikessa erikoisuudessaan. Olisi ihana kuulla, mistä päin maailmaa kuuntelet tätä tarinaa ja mihin aikaan päivästä. Ehkä makaat sängyssäsi illan hämärtyessä, tai kenties aamuaurinko jo kurkistaa verhojesi välistä. Jätäthän kommentin kertoaksesi, sillä on aina ilo nähdä yhteisömme kokoontuvan näiden tarinoiden äärelle. Jos et vielä ole tilannut kanavaamme, tee se nyt, jotta et missaa tulevia rauhoittavia kertomuksia menneisyydestä. Jokainen matka historiaan on ainutlaatuinen, ja olisi kunnia saada sinut mukaan kaikille tuleville retkille. Mutta nyt antakaamme nykyajan huolien sulaa pois ja liukukaamme aikaan, joka oli hyvin erilainen kuin omamme. Sulje silmäsi ja anna mielesi matkustaa kanssani keskiajan Suomeen, jossa linnan muurit kohoavat ylväinä ja elämä niiden sisällä noudattaa omia erikoisia sääntöjään. Aurinko nousi hitaasti Turun linnan paksujen kivimuurien takaa, värjäten taivaan heleän punaiseksi. Prinsessa Katariinan kamari oli vielä hämärä, kun ensimmäinen palvelijatar liukui sisään kuin varjo ja kumartui sytyttämään takkaan tulen. Tämä oli vasta ensimmäinen monista palvelijoista, jotka tulisivat osaksi prinsessan aamurutiinia. Katariina makasi silkkisillä lakanoillaan, 16 vuoden ikäisenä, jo tietoisena asemastaan ja sen tuomista velvollisuuksista, mutta silti kaipaavana vapauteen, jota ei koskaan ollut tuntenut. Teidän korkeutenne on aika herätä, kuiskasi vanhempi, hovinainen Helena, joka oli huolehtinut prinsessasta tämän syntymästä saakka. Hän veti raskaat verhot sivuun, päästäen aamuauringon ensimmäiset säteet sisään huoneeseen. Tänään on tärkeä päivä. Kuningas isänne järjestää julkisen aterian, ja teidän läsnäolonne on välttämätön. Katariina huokaisi syvään ja nousi istumaan. Heti 2 nuorempaa palvelijatarta riensi hänen luokseen, toinen kantaen hopeista pesuvadillista ja toinen pehmeää pyyhettä. Prinsessan aamupesu oli tarkoin säädelty rituaali. Ensin kasvot pestiin ruusuntuoksuisella vedellä, sitten kädet ja lopuksi palvelijatar harjasi hänen pitkät, vaaleat hiuksensa 100 vedolla. Onko äitini kuningatar jo hereillä? Kysyi Katariina samalla kun palvelijatar kiinnitti hänen hiuksiinsa helmikoristetta. Kuningatar lepää vielä, teidän korkeutenne, vastasi Helena huolestuneena. Hänen päänsärkynsä paheni yöllä, ja hovilääkäri Olaus on määrännyt hänelle täydellisen levon. Hän on valmistanut kuningattarelle erikoisen juoman, jossa on murskattuja rubiineja ja meripihkaa sekoitettuna hunajaveteen. Katariina nyökkäsi vakavana. Hän oli tottunut äitinsä jatkuviin vaivoihin ja niihin erikoisiin hoitoihin, joita hovilääkäri määräsi. Viime kuussa kuningattaren jalkojen turvotukseen oli käytetty iilimatoja, ja sitä ennen hänen unettomuuttaan oli hoidettu juomalla, joka sisälsi jauhettua yksisarvisen sarvea, joka todellisuudessa oli vain kallista, jauhettua norsun luuta. Pukeutuminen oli seuraava monimutkainen rituaali. 4 palvelijatarta auttoi Katariinan ylleen ensin ohuen pellavaisen alusmekon, sitten useita kerroksia hameita ja lopulta raskaan, sinisen samettipuvun,
joka oli kirjailtu hopeisilla langoilla. Jokainen nauha ja hakanen kiinnitettiin huolellisesti, ja lopuksi hänen kaulaansa asetettiin hopeinen kaulakoru, jossa riippui suuri safiiri, isän lahja hänen viimeiseltä syntymäpäivältään. Kun Katariina viimein astui ulos kamareistaan, häntä odotti jo hovimestari ja 2 vartijaa, jotka saattaisivat hänet suureen saliin. Linnan käytävät olivat kylmiä kiviseiniä, pitkin valuva kosteus teki ilman raskaaksi hengittää. Matka suureen saliin kulki lukuisten käytävien ja portaikkojen läpi, joissa palvelijat kumarsivat syvään prinsessan kulkiessa ohi. Suuri sali oli jo täynnä elämää. Aatelisia ja hovissa vierailevia tärkeitä henkilöitä oli kerääntynyt seuraamaan kuningas Erikin julkista ateriointia, seremoniaa, joka järjestettiin kerran viikossa osoittamaan kuninkaan anteliaisuutta ja valtaa. Katariina näki isänsä jo istuvan korokkeella valtaistuimellaan, yllään loistava punainen viitta ja päässään kultainen kruunu. Tyttäreni, kuningas Erik tervehti, kun Katariina teki syvän niiauksensa hänen edessään. Tule istumaan oikealle puolelleni. Äitisi ei valitettavasti voi osallistua tänään. Katariina istuutui isänsä viereen ja katseli, kuinka hovimestarit ja palvelijat alkoivat kantaa sisään ruokalajeja. Ensimmäisenä tuotiin leipää ja suolaa, sitten paistettua sorsaa, savustettua kalaa, hunajalla maustettua lammasta ja lopuksi makeita leivonnaisia. Kuningas söi hitaasti ja arvokkaasti, tietoisena siitä, että jokainen hänen liikkeensä oli tarkkailun alaisena. Katariina huomasi, kuinka nälkäiset palvelijat seisoivat salin reunoilla, odottaen kärsivällisesti, että kuninkaallinen perhe lopettaisi ateriansa, vasta sitten he saisivat syödä tähteet. Isä, Katariina kuiskasi hiljaa, enkö voisi lähettää hieman ruokaa äidille? Hän saattaisi tuntea olonsa paremmaksi syötyään jotain. Kuningas nyökkäsi hajamielisesti, ja Katariina viittasi erään palvelijattaren luokseen. Vie parhaita paloja kuningattarelle ja kysy, tarvitseeko hän jotain muuta. Hän ohjeisti. Samaan aikaan kun ateria jatkui, Katariina huomasi hovilääkäri Olauksen saapuvan saliin. Vanha mies kumartui kuiskaamaan kuninkaan korvaan, ja Katariina kuuli pätkiä heidän keskustelustaan. Kuningattaren tila ei ollut parantunut, ja lääkäri ehdotti verenvuodatusta seuraavana hoitokeinona. Kuningas nyökkäsi vakavana ja antoi lääkärille luvan toimia parhaaksi katsomallaan tavalla. Katariina tunsi huolta äidistään, mutta tiesi, ettei voinut kyseenalaistaa hovilääkärin päätöksiä. Keskiajan lääketiede perustui vanhoihin uskomuksiin kehon 4 nesteestä, joiden tasapainon uskottiin määräävän ihmisen terveyden. Verenvuodatus oli yleinen hoitokeino, jolla pyrittiin poistamaan pahaa verta ja palauttamaan tasapaino. Aterian päätyttyä kuningas nousi seisomaan, mikä oli merkki kaikille muille tehdä samoin. Kiitän teitä läsnäolostanne, hän julisti. Nyt vetäydyn neuvonpitooni. Tytär, sinun on aika palata opintojesi pariin. Katariina niiasi jälleen ja lähti salista 2 hovinaisensa saattamana. Hänen mielensä oli kuitenkin jo muualla. Hän oli kuullut palvelijoiden puhuvan markkinoista, jotka järjestettäisiin huomenna linnan ulkopuolella. Siellä olisi tavallisia ihmisiä, elämää ja vapautta, jota hän ei koskaan saanut kokea. Ehkä hän ajatteli, ehkä huomenna hän löytäisi keinon nähdä vilauksen tuosta toisesta maailmasta. Aamun ensimmäiset auringonsäteet heijastuivat linnan kivimuurien ikkunoista sisään, kun palvelijat alkoivat kiirehtimään pitkin käytäviä. Tänään ei ollut tavallinen päivä, se oli kylpypäivä, joka järjestettiin linnassa vain kerran kuukaudessa. Vettä! Lisää vettä kuningattaren kammariin, huusi hovimestari, kun palvelijat kantoivat raskaita puuämpäreitä
portaita ylös. Katariina istui huoneessaan ja katseli ikkunasta ulos, ajatukset yhä eilisen päivän haaveissa, kun hänen kamarineitonsa Helga koputti oveen. Teidän korkeutenne, kylpynne on valmisteilla. Kuningatar toivoo teidän liittyvän hänen seuraansa tänään. Katariina seurasi Helgaa pitkin käytävää kohti kuningattaren suurta kammaria, jossa suuri puinen kylpyamme oli asetettu huoneen keskelle. Palvelijat kantoivat yhä ämpäreittäin kuumaa vettä sisään, ja ilmassa leijui yrttien ja öljyjen tuoksu. Äiti, oletteko jo paremmin? Katariina kysyi astuessaan sisään. Kuningatar istui tuolilla, silmät yhä väsyneinä eilisen päänsäryn jäljiltä. Hieman, lapseni. Tohtori Olaus vakuuttaa, että tämän päivän kylpy ruusuvedellä ja laventelilla auttaa poistamaan loputkin kivusta. Hän vastasi hiljaisella äänellä ja viittasi tyttärensä lähemmäs. Kylpyseremonia oli monimutkainen rituaali. Ensin palvelijat auttoivat kuningattaren ja prinsessan riisuutumaan ja käärivät heidät ohuisiin pellavakankaasiin. Sitten he lisäsivät veteen erilaisia öljyjä ja yrttejä, joiden sanottiin puhdistavan sekä kehon että sielun. Muistakaa teidän majesteettinne, älkää kastako päätänne. Se voisi aiheuttaa kuolemaa, kun huokoset avautuvat ja pahat henget pääsevät sisään, muistutti vanha hovinainen vakavana. Kuningatar nyökkäsi. Tämä oli tieto, joka oli kulkenut sukupolvelta toiselle. Kylvyn jälkeen alkoi toinen tärkeä rituaali, hajusteiden ja puutereiden levitys. Koska kylpyjä otettiin niin harvoin, oli tärkeää peittää kehon luonnolliset tuoksut vahvoilla hajusteilla. Tämä on uutta ambra-sekoitusta Venetsiasta, selitti hovinainen levittäessään tahmeaa ainetta Katariinan kaulalle ja ranteisiin. Se peittää kaiken muun alleen ja kertoo kaikille asemastanne. Katariina ei pitänyt voimakkaasta tuoksusta, mutta tiesi sen olevan välttämätön osa hovielämää. Kuningatar puolestaan sai kalleimmat hajusteet, myskiä ja sivettiä, jotka oli tuotu kaukaisista maista valtavilla summilla. Samaan aikaan linnankeittiössä vallitsi kaaos. Kokki Matti pyyhki hikeä otsaltaan ja katsoi huolestuneena eteensä levitettyä lihaa. Tämä on liian pilaantunutta. Emme voi tarjota tätä kuninkaalle. Hän mutisi apulaiselleen Pekalle. Mutta meillä ei ole muuta, ja juhlaateria on järjestettävä tänä iltana. Aatelisto saapuu jo parin tunnin kuluttua. Pekka vastasi hermostuneena. Matti huokaisi syvään ja tarttui maustelaatikkoon. Tuo minulle sahramia, mustapippuria ja muskottipähkinää, paljon, ja sitä uutta maustetta, kanelia. Peitetään maku niin, ettei kukaan huomaa mitään. Matti oli taitava kokki, joka oli oppinut ammattinsa Ranskassa. Hän tiesi tarkalleen, miten peittää pilaantuneen lihan maku voimakkailla mausteilla ja kastikkeilla. Kuninkaan lempiruoka on riistapata. Teemme siitä niin mausteisen, että kukaan ei huomaa lihan laatua. Hän selitti apulaisilleen, jotka pilkkoivat juureksia ja hedelmiä suurilla puupöydillä. Keittiössä oli kuuma ja kostea, kun 10 padat kiehuivat tulisijoilla. Ja muistakaa, Jubianne, kukaan ei mainitse sanallakaan lihan laadusta. Kuningas on huonolla tuulella kuningattaren sairauden vuoksi. Ylhäällä linnassa Katariina oli palannut omaan huoneeseensa kylvyn jälkeen. Hänen ihonsa tuoksui voimakkaille yrteille ja hajusteille, ja hänen hiuksensa oli letitetty ja koottu kultaisilla neuloilla. Helga toi esiin juhlamekon illan pitoja varten. Se oli tummansinistä samettia, koristeltu hopeisilla langoilla ja pienillä helmillä. Teidän korkeutenne, tämä on täydellinen. Kaikki aatelisnuorukaiset tulevat ihailemaan teitä tänä iltana, Helga sanoi hymyillen.
Katariina kosketti kangasta mietteliäänä. Kerro minulle, Helga, miltä markkinoilla näyttää. Oletko käynyt siellä? Hän kysyi hiljaa, ajatukset yhä eilisessä haaveessa. Ilta saapui nopeasti, ja linnan suuri sali oli valmisteltu juhlaa varten. Kynttilät valaisivat suurta tilaa, ja pitkät pöydät notkuivat ruokaa ja juomaa. Aateliset saapuivat parhaimpiinsa pukeutuneina, kilpaillen toistensa huomiosta, koristeellisilla asuillaan ja koruillaan. Kuningas Erik istui valtaistuimellaan salin päässä, kuningatar vierellään. Katariina huomasi, että äiti näytti yhä kalpealta ja väsyneeltä, mutta yritti parhaansa mukaan hymyillä vieraille. Hänen majesteettinsa, kuningas Erik, julisti hovimestari ja kaikki kumarsivat syvään. Kuningas nousi seisomaan ja nosti maljan. Tervetuloa juhliimme, uskolliseni. Tänään juhlimme rauhaa naapureidemme kanssa ja hyviä satoja, joita Jumala on meille suonut. Salissa kajahti hurraa huutoja ja musiikki alkoi soida. Nuori hovinarri Lauri seisoi salin nurkassa ja tarkkaili tapahtumia terävästi. Hän oli vasta 15, mutta jo nyt taitava lukemaan ihmisten todellisia aikomuksia. Ruoka kannettiin suurilla hopeatarjottimilla saliin. Kokki Matti seurasi hermostuneena, kun hänen valmistamansa riistapata asetettiin kuninkaan eteen. Erik haistoi ruokaa ja hymyili hyväksyvästi. Matti on jälleen ylittänyt itsensä. Mikä mausteiden sinfonia. Hän huudahti ja alkoi syödä innokkaasti. Matti huokaisi helpotuksesta ja vetäytyi keittiön puolelle. Se onnistui, hän kuiskasi Pekalle. Mutta tämä oli liian lähellä. Meidän on saatava tuoretta lihaa seuraavaan juhlaan, tai päämme ovat vaarassa. Juhla jatkui myöhään yöhön. Aateliset tanssivat, joivat ja juonittelivat keskenään. Kreivi Olavi, kuninkaan lähin neuvonantaja, kumartui kuiskaamaan jotain kuninkaan korvaan, mikä sai Eerikin naurahtamaan ja nyökkäämään hyväksyvästi. Paroni Kustaa huomasi tämän ja hänen kasvonsa synkkenivät. Hän oli toivonut saavansa kuninkaan huomion uudella ehdotuksellaan pohjoisten maiden kaupasta. Olavi on jälleen edellämme, hän mutisi vaimolleen. Meidän on keksittävä jotain parempaa. Hovinari Lauri liikkui huomaamattomasti vieraiden joukossa, kuunnellen keskusteluja ja keräten tietoa. Hän näki, kuinka paroni Kustaa antoi salaa pienen pussin kultakolikoita eräälle kuninkaan palvelijalle, kuinka kreivitar Elina flirttaili nuoren ritarin kanssa miehensä selän takana, ja kuinka kuningattaren hovinainen kantoi salaperäistä viestiä ulos salista. Narrina häntä ei otettu vakavasti, mikä teki hänestä täydellisen tarkkailijan. Kaikki luulevat minun olevan vain typerä viihdyttäjä, hän ajatteli hymyillen itsekseen, mutta minä näen kaiken. Katariina tanssi velvollisuuden tuntoisesti useiden aatelismiesten kanssa, mutta hänen ajatuksensa harhailivat. Hän huomasi Laurin tarkkailemassa juhlaa nurkan takaa ja hymyili tälle pienesti. He olivat lapsuuden ystäviä, vaikka heidän asemansa olivat nyt hyvin erilaiset. Tanssin pyörteissä hän kuiskasi Laurille ohimennen, huomenna markkinoille, autatko minua? Lauri nyökkäsi lähes huomaamattomasti, silmissään veikeä pilke. Tapaamme aamurukouksen jälkeen kirjaston takana, hän vastasi hiljaa, ennen kuin hypähti tekemään kuperkeikan vieraiden huviksi. Kun juhla viimein hiipui ja vieraat alkoivat poistua, Katariina vetäytyi huoneeseensa. Huominen päivä toisi mukanaan seikkailun, josta hän oli haaveillut, mahdollisuuden nähdä tavallisten ihmisten elämää linnan muurien ulkopuolella. Hän katsoi ikkunasta ulos pimeään yöhön ja hymyili odotuksen jännityksestä. Samaan aikaan Lauri suunnitteli jo, miten he pääsisivät huomaamatta ulos linnasta ja millaisia valepukuja he tarvitsisivat seikkailuaan varten. Aurinko nousi hitaasti Turun linnan tornien takaa, kun prinsessa Katariina hiipi varovasti huoneestaan.
Hän oli pukenut ylleen yksinkertaisen pellavahameen ja karkean villaviitan, vaatteita, jotka Lauri oli onnistunut hankkimaan keittiöapulaiselta. Katariina oli sitonut hiuksensa tiukalle nutturalle ja peittänyt ne karkealla huivilla. Peilistä häntä katsoi takaisin aivan tavallinen tyttö, ei kuninkaallinen prinsessa. Tämä toimii varmasti, hän kuiskasi itselleen ja pujotti kätensä alle pienen nahkapussin, johon oli kätkenyt muutaman hopearahan. Sovittuun aikaan Lauri odotti häntä linnan keittiön takaovella, itsekin pukeutuneena tavallisen pojan vaatteisiin. Oletteko valmiina seikkailuun, ylhäisyys? Lauri kuiskasi hymyillen, mutta korjasi nopeasti. Tarkoitan Kaisa, meidän on muistettava nimet, jotka sovimme. Kaksikko hiipi linnan puutarhan läpi ja löysi pienen käyttämättömän portin, jonka Lauri oli aiemmin tiedustellut. Sydänpampaillen Katariina astui ensimmäistä kertaa elämässään linnan muurien ulkopuolelle ilman saattuetta, vartioita tai kuninkaallista lippua. Tavallinen maailma avautui hänen edessään kaikessa kirjavuudessaan. Kapeat, mutaiset kadut, yksinkertaiset puutalot ja kaukaa kuuluvat torin hälinä. Kuuletko? Markkinat ovat jo alkaneet, Lauri sanoi innostuneena ja johdatti prinsessaa kohti ääniä. Katariina veti syvään henkeä ja tunsi ilmassa leijuvat tuoksut, tuoreen leivän, savustetun kalan, hevosen lannan ja ihmispaljouden sekoituksen, joka oli niin erilainen kuin linnan hajuvesien ja kiillotettujen kivien tuoksu. Tori oli täynnä elämää, kauppiaita huutelemassa tuotteitaan, lapsia juoksemassa ympäriinsä, käsityöläisiä esittelemässä taitojaan. Katariina seisoi hetken hämmentyneenä kaiken keskellä, kunnes Lauri rohkaisi häntä. Tule, mennään katsomaan kangaskauppiaan kojua. He kulkivat väkijoukon läpi, ja Katariina huomasi, kuinka eri tavalla ihmiset kohtelivat häntä nyt. Kukaan ei kumartanut, kukaan ei väistänyt, joku jopa tönäisi häntä vahingossa pyytämättä anteeksi. Se tuntui oudolta, mutta samalla vapauttavalta. Kangaskauppiaan luona Katariina kosketti ihastuksissaan värikkäitä kankaita, paljon karkeampia kuin mihin hän oli tottunut, mutta jotenkin aidompia. Kiinnostaako neitiä? Hyvä hinta, juuri sinulle, kauppias sanoi, ja Katariina punastui tajutessaan, että häntä puhuteltiin kuin ketä tahansa tyttöä. Äkkiä Katariinan huomio kiinnittyi nuoreen naiseen, joka myi tuoreita yrttejä ja kukkia pienellä kojulla. Tyttö oli suunnilleen hänen ikäisensä, mutta hänen kätensä olivat karkeat työstä ja kasvot päivettyneet auringossa. Mennään katsomaan, Katariina kuiskasi Laurille ja lähestyi kojua. Hyvää päivää, hän tervehti yrittäen kuulostaa tavalliselta tytöltä. Mitä yrttejä sinulla on? Tyttö, jonka nimi oli Liisa, katsoi Katariinaa uteliaasti. Nämä ovat rohtoja kuumeeseen, nämä vatsa kipuun, ja nämä kukat ovat vain kauniita, hän selitti. Katariina kertoi olevansa kiinnostunut lääkinnästä, mikä oli totta, ja pian tytöt keskustelivat innokkaasti eri yrttien käytöstä. Oletko uusi kaupungissa? En ole nähnyt sinua aiemmin, Liisa kysyi. Katariina nielaisi ja toisti tarinansa, jonka oli Laurin kanssa valmistellut. Olen serkkunsa luona vierailulla, tulen pohjoisesta. Liisa kutsui Katariinan ja Laurin mukaansa, kun hän pakkasi kojunsa päivän päätteeksi. Tulkaa, äitini keittää parasta kalakeittoa koko kaupungissa. Katariina vilkaisi epäröiden Lauria, mutta uteliaisuus voitti. He seurasivat Liisaa pieneen siistiin mökkiin kaupungin laidalla. Siellä Katariina näki ensimmäistä kertaa, miten tavallinen perhe eli. Liisan äiti hääräsi pienen tulisian ääressä. Nuoremmat sisarukset auttoivat kotitöissä ja isä korjasi kalastusverkkoja nurkassa.
Tila oli ahdas, mutta lämmin, ja ilmassa leijui kodin tuoksu. Katariina istui puiselle penkille ja katseli ympärilleen ihmeissään. Onko sinun kotisi samanlainen? Liisa kysyi. Ei, se on erilainen, Katariina vastasi varovasti. Meillä on enemmän ihmisiä talossa. Ateria oli yksinkertainen, mutta maukas, ja Katariina huomasi nauttivansa siitä enemmän kuin monista linnan hienoista pidoista. Keskustelu virtasi luontevasti, ja Liisan perhe kertoi elämästään, kalastuksesta, markkinapäivistä, huolista sadon suhteen ja ilosta, kun nuorin lapsi oli oppinut kävelemään. Katariina kuunteli lumoutuneena ja ymmärsi, kuinka vähän hän tiesi tavallisten alamaistensa elämästä. Kun Liisan isä mainitsi kuninkaan määräämät uudet verot, jotka tekivät elämästä vaikeaa, Katariina tunsi pistoksen sydämessään. Kuninkaan täytyy suojella valtakuntaa, hän sanoi varovasti. Sodat ja linnat maksavat. Liisan isä katsoi häntä pitkään. Totta, mutta kuninkaan pitäisi myös tietää, miltä tuntuu, kun lapset itkevät nälkäänsä. Auringon laskiessa Katariina ja Lauri kiittivät vieraanvaraisuudesta ja lähtivät. Liisa saattoi heitä osan matkaa. Tule huomenna uudestaan, jos haluat oppia lisää yrteistä, hän sanoi Katariinalle. Voisin näyttää, mistä kerään parhaat rohdot. Katariina nyökkäsi, vaikka tiesi, ettei voisi tulla. Kiitos kaikesta, Liisa. Opin tänään enemmän kuin osaat kuvitellakaan. Tytöt halasivat, ja Katariina tunsi kyyneleiden nousevan silmiinsä. Tämä tyttö, joka eli niin erilaista elämää, oli päivässä tullut lähemmäksi ystävää kuin kukaan linnassa vuosien aikana. Palatessaan linnaan salaa samaa reittiä, Katariina oli hiljaa ajatuksissaan. Vasta turvallisesti huoneessaan hän puhkesi puhumaan. Lauri, meidän on tehtävä jotain. Isäni ei tiedä, miten hänen päätöksensä vaikuttavat tavallisiin ihmisiin. Hän ei näe heitä koskaan, ei puhu heidän kanssaan. Lauri nyökkäsi vakavana. Mitä aiotte tehdä, ylhäisyys? Katariina katsoi ulos ikkunasta kohti kaupunkia, joka nyt näytti aivan erilaiselta. En tiedä vielä, mutta aion puhua isälle. Varovasti, viisaasti. Hän kuuntelee minua joskus. Seuraavina viikkoina Katariina alkoi hienovaraisesti vaikuttaa isänsä päätöksiin. Kun kuningas Erik keskusteli neuvonantajiensa kanssa uusista veroista, Katariina kysyi viattomasti. Isä, miten kalastajat selviävät, jos he joutuvat antamaan suuremman osan saaliistaan? Kuulin, että monet lapset kärsivät jo nyt nälästä rannikolla. Kuningas katsoi tytärtään yllättyneenä. Mistä sinä tällaista tiedät? Katariina hymyili. Luen paljon, isä, ja kuuntelen. Eikö kuninkaan tyttären pitäisi tuntea valtakuntansa? Erik naurahti, mutta myöhemmin hän määräsi, että kalastajien veroja ei korotettaisi. Vähitellen Katariina löysi tapoja tuoda tavallisten ihmisten äänen hoviin. Hän pyysi Lauria tuomaan tietoja kaupungilta, kuunteli tarkasti hovin palvelijoiden keskusteluja ja käytti oppimaansa viisaasti. Hän ehdotti isälleen vierailua kaupungin torilla, jotta ihmiset näkisivät kuninkaansa, ja järjesti linnassa juhlan, johon kutsuttiin myös käsityöläisiä ja kauppiaita. Kuningas Erik oli aluksi hämmentynyt tyttärensä uusista kiinnostuksen kohteista, mutta huomasi pian, että Katariinan neuvot olivat viisaita. Sinusta tulee jonakin päivänä erinomainen kuningatar, hän sanoi ylpeänä eräänä iltana. Katariina hymyili ja ajatteli Liisaa ja hänen perhettään. Toivon niin, isä, toivon todella. Vuosia myöhemmin, kun Katariinasta tuli kuningatar, hänet tunnettiin hallitsijana, joka rakensi siltoja ylhäisten ja tavallisen kansan välille. Harva tiesi, että kaikki alkoi yhdestä salaisesta retkestä, yhdestä ystävyydestä, joka ylitti muurit kahden maailman välillä.